Mä oon itse huomannut, että mun ikäpolven kaverit on aika vaikea väittää, että juuret olis vaan rockissa tai popissa, vaan kyse on kuin suomalaisessa iskelmässä hyvin vahvasti. Et ehkä mun lasten ikäpolvi alkaa sit olla sitä luokkaa, että ne voi väittää, että he on niinku eläneet nää taivaskanavien välityksellä tämän rock-myllerryksen, mutta en mä tiedä. Mun mielestä suomen kieli on itse asiassa niin hieno asia ja se vaatii tietyn tyylistä musiikkisuuntaa, että se toimii. Ja se ei oikein rockissa ole tahtonut toimia, mutta tämmöisessä lievästi iskelmäsävytteessä musiikissa, niin se on kyllä ehdoton S-kortti tuolla toivottavasti joskus vielä maailmallakin. Jep, poppia ikä kaikki. Ja nyt kun on kuultu pitkään vain miesten kaihoja ja tunnustuksia, on aika esitellä suomalaisen iskelmätaivaan tuore tulokas.